Moikka, Mikael täällä. Sä kuuntelet nyt ihan ensimmäistä podcast-jaksoa. Mä en oo tehnyt tätä jaksoakaan ennen. Tää on siis historiallinen hetki minulle, ei välttämättä sinulle, mutta nyt on niinku iso juttu kyseessä. Mä oon tätä podcastia miettinyt jo vaikka miten pitkään. Ja nyt on se aika, kun tästä tulee vihdoin ja viimein totta. Tähän alkuun mä voisin kertoa, että kuka mä oikein oon. Ja sen jälkeen mä tuun puhua siitä, että mistä tässä podcastissa on oikein kysymys ja mistä me tullaan jatkossa puhumaan. Tosiaan, nimi on Mikael ja mä oon tällä hetkellä 31-vuotias. Mä oon taustaltani romanitaustainen ja kunniakulttuuri on sitä myöten tullut itselle kokemuksen kautta tutuksi. Ja mä oon elänyt semmoisen aika kaoottisen lapsuuden. Ja sitten kun me eletään tämmöisessä syy-seuraus universumissa, eli kun tapahtuu jotain, niin siitä seuraa yleensä jotakin, niin ei se meikäläisen lapsuus niin kuin, ole myöskään ollut seuraamukseton. Ja mä voisin tähän alkuun kertoa vähän, että minkälaisia seuraamuksia sillä on ollut, koska se kertoo myös siitä, että kuka minä olen ja mistä lähteä kehittymään johonkin suuntaan. Eli tosiaan mulla on ollut tosi paljon haasteita elämässä esimerkiksi oman identiteetin kanssa. Kun on kunniakulttuuritausta, niin sut on niin kuin kasvatettu olemaan jotakin. Ja tosi moni asia on päätetty sun puolesta jo ennen syntymää. Kun ulkopuolelta on tarpeeksi tarkoin määritelty, että millainen ihminen saa olla, niin ei siinä ole ihmisellä varaa kasvaa omaksi itsekseen. Ja näin kävi myös minun kohdalla. Musta kasvoi semmonen kiltti poika. Muita miellyttävä, joustava, oman arvon tunnoton, kenellä on pahoja itsetunto-ongelmia, itsevarmuuden kanssa ongelmia, näkymätön, hiljainen, rauhallinen, äärimmäisen kiltti, helppo, mukautuva, miellyttävä, mielistelijä. Tunne omia rajojani, omat rajat hukassa, kykenemättömyys sanoa ei silloin kun mieli tekisi. Muihin mukautuminen epäterveellä tavalla. Niinkin vahvasti kuin, että jos joku puhuu esimerkiksi murretta, niin mä alan apinoimaan sitä kyseistä murretta ja puhun sitä oikein sujuvasti, vaikka en olisi koskaan käynyt edes koko paikkakunnalla, mistä murre alun perin lähtöisin. Mutta jos nykypäivänä on sitten, kaikille täytyy laittaa leima, niin leimataan nyt sitten tämäkin. Leima ei ole kyllä mikään psykologinen, vaan ihan tämmönen sosiologinen, mutta tunnistettu ilmiö. Eli nyt puhutaan kiltin tytön syndroomasta. Se, että miksi tämä on niin iso asia mulle, että mä nyt tässä tällä hetkellä puhun teille kameran edessä, on se, että mä oon tottunut olla se näkymätön lapsi, aikuinen, nuori. Mä oon tottunut pitää mun omat mielipiteet itselläni. Mä oon tottunut siihen, että mun mielipiteille ei ole tilaa. Mä oon tottunut siihen, että kun mä avaan suun, niin aina tapahtuu jotain kauheata. Jos mä en vaan mukaudu, miellytä ja oot mahdollisimman helppo, niin aina on tapahtunut jotain kauheata.
Ja luultavasti nyt tulee siis kommentteja, sieltä tulee sitten ihmisiltä, ketkä ei tästä mun sanomasta tykkää. Niin mä tiedän, että niitä on tulossa, mutta mä haluan haastaa itteeni. Et nyt on tehtävä jotain toisin, jos meinaa saada toisenlaisia lopputuloksia. Niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että hiljaisen täytyy avata suu. Ja näin päin pois. Näiden haasteiden kanssa mä oon käynyt tosi pitkän matkan itseni kanssa ja ympäröivän maailman kanssa, mutta ainahan se muutos lähtee sisältä päin. Ja on saanut tehdä kyllä semmoista tosi ankaraa itsereflektointia, jotta näistä omista malleista on tullut edes tietoiseksi. Ja suurin työ on ollut oikeastaan siinä, että on oppinut hyväksyä. Ja olla silleen, no okei, no mulla on tämmöisiä ongelmia, että se ei tarkoita sitä, että mä oon jotenkin ihmisenä huono tai arvoton tai muuta vastaavaa. Että se on ollut ehkä isoin duuni tässä. Että kyllä siinä niin on tarvinnut semmoisen tietynlaisen suruprosessin oikeastaan käydä läpi, että tulee se niin kuin hyväksyntä, mikä on se viimeinen vaihe. Ja mut joo, prosessi on ollut pitkä ja sehän ei riitä, että me tiedetään, että mikä meitä vaivaa. Meidän vielä täytyy sitten, siis sehän on kriittinen vaihe, että me tiedetään, mikä meitä vaivaa, jotta me tiedetään, että miten me hoidetaan sitä oikein. Mutta se tieto itsessään ei vielä riitä, vaan sitten tulee se hoito tai työ, jonka sen asian korjaaminen vaatii. No, nyt kun on tullut tietoiseksi näistä asioista ja mä oon nyt sen jälkeen sitten useamman vuoden tässä tehnyt töitä itteni kanssa. Ja näitä samoja ongelmia multa löytyy edelleen, eli en mä todellakaan ole valmis sinne päinkään. Mutta mä puhun tässä teille siksi kliseinen, mutta joka tapauksessa, koska mä olen matkalla, niin mä oon jo sen verran pitkällä omaa matkaa, että mulla on jo sitä käytännön kokemusta ja mä tiedän jo, että mistä mä puhun. Mutta se vaatii toistoa, uusiutuvia tilanteita, missä voi aina sitten toimia vähän paremmin kuin viimeksi. Ja me tullaan siis puhumaan tosiaan omasta voimaantumisesta, oman korkeimman potentiaalin saavuttamisesta. Sitten me tullaan puhumaan suljetusta yhteisöistä, muistakin kuin romanikulttuurillisesta yhteisöstä. Me puhutaan muun muassa kulttuurillisten kontrolloivien yhteisöjen lisäksi myös uskonnollisista kontrolloivista yhteisöistä. Ja se, mikä näitä kaikki oikeastaan yhdistää, on se, että siellä on ne samanlaiset valtarakenteet. Ja niihin valtarakenteisiin meidän on tarkoitus pureutua ihan pieniltä palalta kerrallaan. Ja katsoa, että mikä tässä on niin kuin se homman juju. Koska monesti kun me katsotaan sitä isoa kuvaa, niin isoa kuvaa kun katsotaan, niin ihmiset sanoo vaan, että no se on kulttuuri. Yeah, right. Niin mitä sitten? Ensinnäkin se ei ole pyhä asia. Jos joku on kulttuuri, niin se ei tarkoita sitä, etteikö siinä olisi vaikka varaa parantaa. Tai että se olisi jotenkin automaattisesti hyvä asia. Ei se ole automaattisesti huonokaan asia. Mutta et katsotaan, että mikä siellä on hyvää ja mikä siellä on huonoa. Jotta me voidaan tulla tietoiseksi, mikä siellä ei toimi, miksi ei toimi. Ja se on ainut keino, miten me voidaan tehdä sille asialle jotain. Ihan samalla tavalla kuin se on, mikä tulee siihen omaan henkilökohtaiseen kasvuun. Ensin täytyy tietää, sitten me tiedetään, mitä me voidaan tehdä asialle. Ja sitten, kun me tiedetään, että me ollaan realistisia vielä sen meidän prosessin suhteen, niin nämä on ne ehkä se, millä voidaan päästä lähelle
jos ei maaliin asti. Tämmöisen niin kuin vaikenemisen kulttuurin aika, niin mä toivon, että se on ohi. Ja mä aion ainakin omalta osaltani tehdä sen, minkä mä pystyn, jotta asiat menis eteenpäin. Ja että tämä vaikenemisen kulttuuri, että sille saataisiin vihdoin ja viimein loppu. Tämä on kanava niille, joilta se ääni on viety, että olkoon nämä sitten romanitaustaisia henkilöitä, muista kunniakulttuuritaustaisista tai uskonnollisista taustoista lähteneitä ihmisiä. Niin mä haluan, että he kertoo sen oman tarinansa ja tulee kuulluksi. Eli tämän kaltaiset ihmiset tulee olemaan tämän kanavan vieraana. Sen lisäksi mä haluaisin, että vieraana on ihan alan ammattilaisia. Eli nyt kun me puhutaan kuitenkin pääsääntöisesti, kun me mennään noihin psykologisiin valtarakenteisiin, niin me puhutaan psykologiasta, niin silloin toivon saavani vieraaksi myös henkilöitä, jotka on ihan psykologeja, terapeutteja, alan ammattilaisia. Niin nämä kaksi yhdessä luo varmasti semmoista mukavaa, kivaa tasapainoa siihen, että on ne ihmiset, ketkä on kokenut ne asiat, ja sitten on vielä ammattilaisen näkemys täydentämässä sitä, että mikä siellä hommassa on niin kuin pielessä. Siihen meidän on tarkoitus pureutua. Tämä ei ole se kanava, että kaikki on kivaa, kaikki on hattaraa, yksiarvisten pierua ja semmoista, että jos sä etit jotain semmoista, niin tämä ei ole se. Tämä ei ole myöskään se kanava, että kaikki on perseestä, kaikki on negatiivista ja näin päin pois. Mutta me pureudutaan kuitenkin tällä kanavalla näihin varjoihin pääsääntöisesti. Eli käydään ne hyvätkin asiat läpi, mutta silloin kun homma ei toimi, niin silloin homma toimi. Ja me pureudutaan siihen puoleen. Tässäpä oikeastaan se, että mistä tässä kanavassa on oikein kyse. Jos tämän kaltaiset aiheet herätti sun mielenkiinnon, niin nyt on oikea aika viimeistään tilata kanava. Mun nimi on Mikael ja tää oli tämänkertainen Podcast Out.